Onko sä käynyt koskaan töissä? Et. Onko sä päässyt kouluun vieläkään? Et. Onko sä saanut mitä aikaiseksi? Et. Oot väsykkä? Konfirme. Ei hätää vaikka sulla onkin masennus, kun kato sua mul tulee oksennus. Paino nappi mitä painat sun videoissa on äänen vaimennus, koska sä oot ihan vitu ärsyttävän kuulon. Okei, sori, poimin sulle pienen kukkasen. Frankki. Se oli oikeesti nokkonen ja kaupan päälle saat luu vittu sen. Hurri, oot vittu hittari, lakko on mun lemppari. Vitun kulliseenkin perseen kyrpää, kuulin että sun munaskin on tynkää. Sulla on paskempi perse kun kanalla, mee vittu ja posta kanava samalla. Miks teet nykyään pelkää paskaa, jaksa kuunnella sua. Ja. Noniin, sit lähtee. Hei poika parka, aja sun parta. Ei pysty mun iho on ihan liian arka. Näytät ihan saatanan kamalalta, ihan koos terännyt sillannalta. Yli 70 tonnia seuraajii, mut in real life ei yhtään frendiä. Oot ok, kun oot turpa kiinni. Aina minkä saat kasvaan on finni. Netissä on susta tiivistelmä, oot kringeyden määritelmä. Aina mikä sulta puttuu on snäppäri, että voisit olla wannabe-räppäri. Hurri, oot vittu hittari, lakko on mun lemppari. Vitun kulliseenkin perseen kyrpää, kuulin että sun munaskin on tynkää. Sulla on paskempi perse kun kanalla, mee vittu ja poista kanavaa samalla. Miks teet nykyään pelkkää paskaan, jaksa kuunnella sua. Mulla on susta aika paljon paskaa sanottavaa. Aloitetaan sitä, että olet oksettava. Mikä sun ideosta ei oo ikioma vinkki, ota loppuelämäksi loma YouTubesta, koska aiheutat syöpää, tuu miten kriittiin vain sua lyömään. Sen jälkeen toivon, että nää sua ikinä. PS, toivottavasti kävi kipiä. Toivon sulle elämässä kaikkea pahaa, mut silti toivon, että sulla on ruokaa rahaa, että voit rauhassa kasvattaa mahaa, jotta voin käyttää haukkumasanaa läski. Oot läski sitten. Servet! Hyvä poika! Se meni erittäin hyvin! Eikö tää jo sen verran maatasaletta? Vielä voidaan vetää kerran kertsi! Let's go! Hurri, oot vittu hittari, lakko on mun lemppari. Vitun kulliseenkin perseen kyrpää, kuulin että sun munaskin on tynkää. Sulla on paskempi perse kun kanalla, mee vittu ja poista kanavaa samalla. Miks teet nykyään pelkkää paskaan, jaksa kuunnella sua.